Yes. Naisten mestariliigan karsintan toisen pelipäivän toinen ottelu PK35 Vantaa, New City Ladies. Lehdistötilaisuus paikalla Ronja Ikonen, Jari Väisänen, Judy Freed ja Una Pearson. Ja aloitetaan sieltä vasemmalta Ronja Ikosesta. Tänään 2-0 voitto ja pääsit itsekin tekemään maali, niin miltä tänään tuntui pelata? Tosi hyvältä. Alkuun se tietty jännitti, kun on eka mestareiden liigapeli ja ei ole muutenkaan hirveästi vielä pelituntuma alla. Mut sitten sai rullaa ja sitten siitä alkoi nauttia ja pysty pelaamaan niillä omilla yksin. Ja varmasti oli kiva tehdä maalikin tänään. Ja monta paikkaa oli vielä? Joo, oli sitten enemmän vielä joku avat 6 paikkaa, mutta sitten ei pystynyt niistä tekemään. Ja täällä toisella puolella sitten on the other side we have someone who stopped almost Ronias almost every shot. You played a really good game today. How did you feel on the pitch today? Well, it was a new experience for us all, for you know the team. It's obviously our first time in Champions League and my first appearance, so wee bit nervy at the start, but once we got into it, I felt comfortable. I think the girls felt comfortable. They were comfortable with our system and everything, so I think if we had got a goal on the counter attack, our heads really would have lifted and who knows what could have happened then, you know. So what are your thoughts on the last game against Benfica after this game? Well, I think we'd be very positive now heading into it. We'd be more positive than we would have been after the first game. So looking forward to it definitely. Okay, then Judith, how did you see your team's performance today? Yeah, well, after the first game, it was always going to be difficult because first game in the Champions League was always going to be difficult. So. And we watched how Vanta played in the first game, and I thought after the analysis with that, we put a game plan in place, and I thought the girls were absolutely fantastic. And the game plan in place, they'd just done it to T and all over the pitch from 1 to 16, they were absolutely fantastic. So what are your thoughts on Benfica on Sunday? It's very, very positive because that performance was excellent, and going into this game we didn't know what was going to happen. We set the girls different targets at different times of games, and we exceeded in that. But going into Benfica now on Sunday, we are really, really positive. But again, it's the third and final game of Champions League, and it's one that we're really looking forward to now. Will Yuna play on Sunday after this performance today? This may be a toss of a coin now. No, I'm only joking, yeah. It's something, we'll take a wee day off tomorrow and we'll go back to the team in back on Saturday and we'll sit down and we'll talk to the rest of the management staff and we'll take it from there. Ja sitten Jari Väisänen, niin tänään 2-0 voittoja tärkeä, että ne 3 pistettä tuli. Miten omasta mielestä näit tuon joukkojen pelaamisen tänään? No kyllä niin kuin Rune sanoi, oli vaan semmoista hakemista siinä alusta, että tehtiin paljon vaihtoja ja oli pakko saada myöskin pelaajia huilaamme. Eikä se ollut, että luotan noihin pelaajia, ketä siellä kentällä tänään oli ja ne teki oman työnsä ja pystyi luomaan tilanteita. Mä en tiedä kuinka monen paikkaan meillä oli chanssi tehdä, mutta tänään ja tärkeä, että Rune saa avattu maalitili ja sai tehty se suht alkuun se maali, se oli tärkeä. Mutta on aina vaikea lähteä pelaamaan, kun tietää, että toinen joukko on kuitenkin selkeästi vähän heikompi. Ja sitten tiedetään kuitenkin tämä pelin merkitys ja muuta, että voitolla ollaan niin mukana vielä taistelemassa sunnuntaina. Ja tietenkin sunnuntaina on tiukka peli, aika monen maali pitää pystyä voittamaan sitten norjalaisista. En mä vielä heitä kirvestä kaivoa, että kyllä me niin kaikki tseisit on, että nyt levätään hyvin ja ollaan valmiita, mutta kyllä me pitää vielä, jos mä otan tätä peliä vielä vähän takaspäin, niin oli ne maalintekopaikat, mitä meillä on, niin kyllä nyt pitäisi vaan tappaa sisään ja pystyä niin kuin mennä vielä röykkeemmin ja hakea vaikka niin se pienet koulut siellä maalin edessä, että oltaisiin valmiimpaa. Mutta nyt on tullut tyytyväinen tähän voittoon. Mette Park tuli hyvin sisään, kivat kiemurat siellä laidalla, vasemman hieno keskitysmaali ja pallomaali. Ja tosi hyvä sisääntulo. Meitä oli ensimmäinen peli PK-naisissa. Ihan kiva kokemus varmaan hänellä. Onko vielä mietteitä tuosta sunnuntaista pelistä Avalsnessia vastaan? On mietteitä jo. Tänään käytiin katsoa, kuinka hän pelasi tätä väsynyttä Benficaa vastaan. Benfica oli tosi väsynyt tänään siinä pelissä. Että eivät jaksaneet puolustaa läheskään niin paljon kuin meitä vastaan. Hieno päästä pelaamaan sitä norjalaista joukkuetta vastaan. Ja on ajatuksia kyllä jo, että miten lähdetään pelaamaan. Ja vähän millä ryhmityksellä, mistä otetaan kiinni ja muuta. Ja
ja mitkä on heidän ehkä ne heikot kohdat, mitä yritetään yrittää. Että prosessi on käynnissä. Kiitos. Thank you.